Mutta kunnossa se on tärkeintä. Hurraa, hurraa, ja hurraa. Tervetuloa, Leena. Tervetuloa. Leena, me teemme sinulle nyt valheenpaljastustestin. Testi kuin testi, Leena on valmis. Hienoa. Tämä on meidän hetkemme, Jaakko. No, ja. Niin varmaan. Ja. Leena, tämä elektroninen huippumoderni laite tässä paljasta, niin hän on meidän hollantilainen tohtorimme Jos Niikseen, ja hän kiinnittää sinun nämä anturit. Anturit vaan käsiin, se on mulle aivan sama, kunhan sinä muuten, Jaakko, olla rehellinen. Minä olen sitä aina. Sehän nähdään. Ja. Nimittäin tämä laite on armottoman rehellinen. Hyvä. Jos sinä vastaat esittämääni kysymykseen valheellisesti, tähän syttyy punainen valo. Tai vihreä valo, sinä ja minä liikennevaloissa. Selvä. Oletko valmis? Olen valmis ja olen ymmärtänyt, että tämä ei voi jatkua näin, Jaakko. No, minä jatketaan siitä huolimatta. Jatketaan. Ensimmäinen kysymys. Mikä on koko nimesi? Leena Marilyn Hefner. Leena Tiffany Hefner. Leena Marketta eteenpäin. Minkä ikäinen olet? En ole 55. Hurraa eteenpäin. Sitten... Leena. Täällä. Terve. Leena. Puhutaanko miehistä? Puhutaan vain. Leena, puhutaan. Sinä olet antanut ymmärtää niin, että kun sinä valitset itsellesi miehen, niin tärkein kriteeri tässä. Leena, oletko sinä kunnossa? Tärkein kriteeri. Tärkein kriteeri miehen valinnassa on raha. Vai niin? Niin tällaisen käsityksen me olemme saaneet. Saaneet. Hyvä, että viesti on mennyt sinullekin perille, Jaakkosen. Leena. Puhutaanpa tarkemmin eräästä tietystä miehestä. Puhutaan Usko Eevertti Luttisesta ja teidän suhteestanne. Mitä tapahtui Kalastajatorpalla? Kalastajatorpan Hiltonissa heitettiin hetkeksi verkot vesille ja vapaalle ennen kuin nämä hirviöt ja ihmissudet repivät meidät riekaleiksi, joita myös siis faneiksi ja mediaksi kutsutaan. Ja minkäänlaista korvausta emme ole saaneet. Siitä huolimatta minä olen hirveän tyytyväinen. Leena, sinä et nyt vastannut kysymykseen. Kysymykseen. Sinä olet jälleen kerran hysteerinen. Jaakko. En ole. Olet. Mitä tapahtuu? Sinä tukahdutat minut tuolla omistushaluisuudellasi. No se ei ole tarkoitus. Ei ole tarkoitus. Jaakko, mitä meille oikeastaan tapahtui? Mitä? Kerran me olimme niin lähellä toisiamme. Sydämemme hakkasivat samaan rytmiin. Tutum, tutum. Tutun huulemme hamusivat suutelua ja. Jaakko, voitko sinä katsoa minua suoraan silmiin ja vastata minulle rehellisesti koko kansan edessä? Etteikö sinua jäänyt kaivertamaan tämä mahdollisuus muuttaa oma harmaa ja keskinkertainen elämäsi ja vaihtaa se Floridan aurinkoon? Leena, tässä on nyt sellainen tarkoitus, että minä kyselen sinulta. Sinulta on jäänyt siis nyt jotain hampaan koloon. En ymmärtänyt kysymystä. Sinä haluat aloittaa minun kanssani uuden elämän. Minä haluan seuraavan finaalistin lavalle. Sinä valehtelet. En valehtele. Valehtelet. Nyt, Leena, tässä on tarkoitus haastatella sketsihahmoa. Mutta Jaakko, katso itse, sinähän olet sketsihahmo. En ole. Olethan. Sinulla on laitettu, on peruukki, on tuo täyte, ja sinulla on hokematin valmiina. Mikä hokema? Sinä jankutat. Enkä jankuta. Eihän jankuta. Hyvä yleisön rakkaat katsojat, vuoden sketsihahmo finalisti, Jaakko Saariluoma, omaa sukua. Kiitos. Saariluoma. Kiitos. Leena Hefner, kiitos oikein paljon. Kiitos. Kiitos. Kiitos, Leena Hefner, oma... Leena, mene nyt. Mutta Jaakko, jonkinnäköinen ratkaisu... Leena, riittää, kiitos.